Tervetuloa maahanmuuttajille tarkoitettuun virtuaaliperhevalmennukseen. Minä olen terveydenhoitaja Jasmin Kaljedin. Ja minä olen Enkeleida, vertaisohjaaja kotoisin Albaniasta. Ja me olemme kanssasi tämän valmennuksen ajan. Virtuaaliperhevalmennus on tuotettu Niitty vertaisohjattu perhevalmennusmalli maahanmuuttajille hankkeessa, jota koordinoi Tampereen ammattikorkeakoulu ja yhteistyökumppanina toimii Tampereen kaupunki. Rahoittaja on Turvapaikka, maahanmuutto ja kotouttamisrahasto AMIF. Hanke on käynnissä vuodesta 2018 vuoteen 2020. Tässä perhevalmennusosiossa käsittelemme synnytyksen alkamisen merkkejä sekä lääkkeettömiä kivunlievitysmenetelmiä. Toivottavasti saat tärkeää tietoa matkallesi kohti synnytystä ja vauva-arkea. Synnytys alkaa supistuksilla tai lapsiveden menolla. Supistuskipu on aaltomaista kipua. Kuten aalto, supistus alkuun voimistuu ja huipun jälkeen laantuu. Supistukset voivat tuntua vatsalla, selässä ja reisissä. Supistuksia voi tulla alkuun harvemmin ja ne voivat myös loppua kokonaan. Supistuksia saattaa tulla alussa epäsäännöllisesti ja tätä saattaa kestää jopa useita päiviä. Synnytys on käynnissä, kun kivuliaat supistukset ovat kestäneet 2 tunnin ajan ja niitä tulee vähintään 10 minuutin välein. Uudelleen synnyttäjällä synnytys voi käynnistyä huomattavasti nopeammin. Tällöin on usein hyvä lähteä sairaalaan aiemmin. Supistusten väli lasketaan supistuksen alkamisesta uuden supistuksen alku. Synnytyksen alkuvaiheessa on turvallista ja kaikista miellyttävintä olla kotona. Synnytyssairaalaan tulee lähteä viimeistään, kun supistuksia tulee 5 minuutin välein tai jos et tunne oloasi turvalliseksi kotona. Synnytyssairaalaan voi aina soittaa ja kysyä neuvoa, jos on epävarma olo kotona. Synnytys voi alkaa myös lapsiveden menolla. Lapsivesi on kohdun sisäistä nestettä, joka suojaa vauvaa kohdussa. Synnytyksen aikana sikiökalvoihin tulee reikä, jolloin lapsivesi vuotaa kohdusta emättimen kautta ulos. Tätä kutsutaan lapsiveden menoksi. Normaalisti lapsivesi on väritöntä tai hieman vaalean punertavaa. Lapsivettä voi tulla runsaasti kerralla tai pienempiä määriä. Supistukset alkavat yleensä vuorokauden sisällä lapsiveden menosta. Jos lapsivesi on normaalin väristä, raskaus on sujunut normaalisti, sikiön liikkeet tuntuvat normaalisti, ja odottajan vointi on hyvä. Supistusten alkua voi yleensä jäädä odottamaan kotiin korkeintaan 12 tunnin ajaksi. Eri sairaaloissa on erilaisia ohjeita lapsiveden mentyä. Tarkista oman sairaalan tai neuvolan ohjeistus. Synnytyksen alkaessa voi tulla tilanteita, jolloin sairaalaan tulee lähteä välittömästi. Synnytyksen alkaessa kohdun suulta voi tulla pientä verenvuotoa, mikä on normaalia. Jos synnyttäjältä tulee runsasta verenvuotoa, tulee soittaa hätänumeroon 112. Synnytyksen aikana on tärkeää tarkkailla vauvan liikkeitä. Liikkeitä tulee tuntua vähintään 10 tunnissa. Jos tunnet alle 10 liikettä tunnin aikana, jatka laskemista 2 tunti. Ennen laskentaa
kannattaa nauttia kylmää ja makeaa juotavaa ja liikkua hieman. Jos toisen tunnin aikana vauvan liikkeet jäävät alle 10 tunnissa, lähde välittömästi sairaalaan. Normaalisti lapsivesi on väritöntä tai hieman vaalean punertavaa. Yleensä synnyttäjä voi olla kotona lapsiveden menon jälkeen noin 12 tuntia. Toimi kuitenkin oman sairaalan ohjeen mukaan. Jos lapsivesi on ruskeaa, vihreää tai veristä, lähde heti sairaalaan. Supistus kestää usein noin 30-60 sekuntia, mutta voi kestää jopa 90 sekuntia. Aika voi tuntua joskus todella pitkältä. Jos supistuskipu tuntuu jatkuvana kipuna vatsalla, eikä helpota normaalin supistuksen tavoin, lähde heti sairaalaan. Mikäli sinulla on veristä vuotoa ja tai voimakasta tauotonta kipua vatsalla, pitää sinun lähteä välittömästi ambulanssilla sairaalaan. Synnytyksen alkamisen tunnisti hyvin, sillä supistukset olivat todella paljon kipeämpiä kuin aiemmin raskausaikana tuntuneet supistukset. Oma keho kertoo, kun synnytys on käynnissä. Kotona on usein kaikista mukavinta olla. Ei kannata lähteä sairaalaan, jos supistuksia tulee harvoin. Synnytys voi olla hyvin pitkä ja siihen kannattaa varautua ja olla kärsivällinen. Synnytyksen alkuvaiheessa on turvallista olla kotona. Kotona supistuskipua voi lievittää monella eri tavalla. Näitä keinoja voit käyttää myös sairaalassa. Rentoutuminen on tärkeä osa kivunlievitystä. Voit käyttää rentoutumiseen musiikkia, valaistusta, ääntä ja liikettä. Hengittäminen on tärkeä osa rentoutumista. Supistuksen aikana hengitä rauhallisesti. Ennen synnytystä kannattaa yhdessä kumppanin kanssa tutustua rentoutumis- ja hengitysharjoituksiin. Usein pieni etukumara-asento ja pieni liike tuntuvat mukavimmalta. Pystyasento auttaa sikiötä laskeutumaan kohdussa alaspäin ja auttaa kohdun suuta avautumaan. Esimerkiksi jumppapallon päällä istuminen ja lantion keinuttaminen koetaan usein miellyttäväksi. Yritä liikkua mahdollisimman paljon. Lämpö voi tuntua monesta rentouttavalta synnytyksen aikana. Esimerkiksi mikrossa lämmitettävä kauratyyny on usein hyvä apuväline. Myös kylmähoito voi tuntua mukavalta. Voit käyttää esimerkiksi kylmäkeelipusseja tai kylmään veteen kastettua pyyhettä. Lämmin vesi auttaa monella kipuun. Suihkussa tai ammeessa tulee olla kuitenkin vähintään 20 minuuttia, jotta kipua lievittävä vaikutus tehoaa. Monelle kosketus ja hieronta auttavat rentoutumaan ja lievittämään kipua. Tukihenkilö voi hieroa siitä, missä kipu tuntuu, tai painaa kipupisteitä. TENS-laite on monella hyvä apu kipun lievitykseen. TENS-laite lähettää selkään laitettavien lappujen kautta sähköimpulsseja, jotka estävät kipuviestin kulkeutumisen aivoihin. Katso laitteen mukana tulevasta ohjeesta kuvat lappujen asettamiseen. TENS-laitteen voi ostaa tai sen voi lainata. Kysy neuvolasta paikoista, jotka lainaavat TENS-laitteita. Kotona voi lisäksi ottaa parasetamolia sisältävää kipulääkettä 1 gramman maksimissaan 3 kertaa päivässä, eli noin 8 tunnin välein. Muista myös levätä välillä. Synnytykseen voi tulla mukaan 1 tukihenkilö, joka on usein oma puoliso.
Lapsen syntymä on ainutlaatuinen kokemus kummallekin vanhemmalle, minkä vuoksi on hienoa, jos oma puoliso pääsee mukaan. Tällöin kumpikin vanhemmista pääsee tutustumaan vauvaan jo heti syntymän jälkeen. Tukihenkilö voi olla myös muu läheinen henkilö. Lapsia ei voi ottaa mukaan sairaalaan. Tukihenkilöllä on tärkeä rooli synnytyksen aikana. Tukihenkilön läsnäolo rauhoittaa synnyttäjää ja tuo hänelle turvaa. Tukihenkilö voi helpottaa supistuskipua auttamalla synnyttäjää löytämään mukavan asennon, silittämällä, hieromalla tai painamalla kipupisteitä. Kivun lievittämisen lisäksi tukihenkilö voi huolehtia synnyttäjän jaksamisesta, syömisestä ja juomisesta sekä kannustaa synnytyksen eri vaiheissa. Myös tukihenkilön tulee huolehtia omasta jaksamisestaan. Ennen synnytystä kannattaa keskustella siitä, mitä synnyttäjä toivoo tukihenkilöltä synnytyksen aikana. Osa ihmisistä kokee kosketuksen miellyttävänä, mutta osa taas ei toivo kosketusta. Monissa maissa mies ei välttämättä tule mukaan synnytykseen, mutta Suomessa se on suositeltavaa. Mies on yleensä paras tuki synnytyksessä, mutta tärkeää on kysyä synnyttäjältä, kenen hän haluaa mukaan synnytyksen ja mitä toivoo tukihenkilöltä. Mitä mukaan synnytyssairaalaan? Synnytyssairaalaan tarvitset aina mukaan äitiyskortti ja kuvallinen henkilötodistus. Sanollisesti käytettävät lääkkeet, henkilökohtaiset hygieniatarvikkeet, kuten hammasharja, hammastahna, deodorantti ja shampoo. Synnytyssairaalaan voi ottaa myös halutessasi mukaan omat vaatteet ja sisäkengät, jos haluat käyttää omia vaateitasi. Synnytyssairaalassa kuitenkin saa vaatteet ja sisäkengät. Eväitä tukihenkilölle. Rentouttavaa musiikkia ja omat kuuloket halutessasi. Kamera, jos haluat kuvata synnyttäjä tai vastasynnyttyä, mutta henkilöitä tai hoitohenkilökunta ei saa kuvata ilman lupaa. Arvotavarat kannattaa jättää kotiin. Kannattaa pakata sairaalakassi valmiiksi jo loppuraskaudessa. Saat sen silloin nopeasti mukaasi synnytyksen käynnistyttyä. Vauvalle kannattaa pakata oma kassi valmiiksi, mutta se on hyvä tuoda sairaalaan vasta, kun lähdette vauvan kanssa kotiin. Vauvalle tarvitsee vain vaatteet kotiin lähtöä varten. Jos liikutte sairaalasta kotiin autolla, tulee autossa olla turvakaukalo kiinnitettynä. Kun kipeitä supistuksia tulee tiheästi ja et koe pärjääväsi kotona kivun kanssa, on aika lähteä synnytyssairaalaan. Tutustu etukäteen oman sairaalasi ohjeisiin synnyttämään lähtemisestä. Useat sairaalat järjestävät tutustumisia sairaalaan, joihin kannattaa mennä loppuraskaudessa. Silloin reitti sairaalaan ja sairaalan tilat ovat jo tuttuja. Synnytyksen tarkkaa päivää ei voi tietää etukäteen. Tämän vuoksi tulkin saaminen paikalle synnytyksen ajaksi on haastavaa. Kannattaa etukäteen keskustella neuvolassa omista toiveista ja pyytää esimerkiksi terveydenhoitajaa kirjaamaan toiveita paperille. Synnytys on luonnollinen tapahtuma ja suurin osa synnytyksistä sujuu hyvin. Luota itseesi. Ammattitaitoiset kätilöt auttavat sinua koko synnytyksen ajan.
synnytyksen jännittäminen on luonnollista. Neuvolassa keskustellaan asiasta. Jos sinulla jäi vielä kysyttävää aiheisiin liittyen, keskustele lisää neuvolassa terveydenhoitajasi kanssa. Tutustu myös muihin Niitty-hankkeessa tuotettuihin videoihin ja ohjauslehtisiin. Osaan videoista saatavilla tekstitys suomen, arabian, englannin, persian ja somalin kielillä. Myös osa ohjelehtisistä on käännetty suomen, arabian, englannin, persian ja somalin kielille. Me Niitty-hankkeessa haluamme toivottaa teille hyvää loppuraskautta ja onnea tulevaan synnytykseen.